Arvoisat Vantaan kaupunginvaltuutetut ja hyvät asukasaktivistikollegat. Alueen luonto ja arvokkaat maisema-alueet eivät kestä uutta 110 kV voimalinjan ilmajohtoa Vantaan Kiilasta Seutulan läpi Keimolaan. Parempi reitti tai maakaapeli on kestävä ratkaisu. Toukokuussa 2025 tuli huono uutinen. Vantaan Sanomissa oli lyhyt ilmoitus. Alueellanne alkavat maantutkimustyöt. Kyse oli 110 kilovoltin voimalinjasta, joka kulkisi Kiilasta Seutulaan suoraan luonto- ja kulttuuriympäristöjen sekä asuinalueiden läpi, ilmajohtona pylväineen, ilman avointa keskustelua. Vantaan kaupungin kaavoitus ei ole vienyt tätä asiaa niin sellaisessa avoimuuden hengessä eteenpäin, jotka me ainakaan mielellään nähtäisiin. Erityisesti kun tämä koko hanke koskettaa kaikkia asukkaita ja Vantaan elinympäristöä ja luontoa hyvin merkittävässä määrin. Asukkaat olivat järkyttyneitä. He kokivat, että hanketta viedään eteenpäin hiljaisesti, mahdollisimman vähällä tiedottamisella. Ja ne harvat tiedot, jotka oli annettu, eivät kestäneet kriittistä tarkastelua. En ole voinut välttyä siltä tunteelta, että VES on ottanut melkein vallan toteuttaa tämä hanke niin halvalla kuin mahdollista, välittämättä näistä luonnonarvoista ja muista meille kaikille tärkeistä arvoista. 3 asukasyhdistystä päätti, että näin ei voi jatkua. Tämän adressin on laatineet yhteistyössä Kiilan ja Lapinkylän asukkaiden ryhmä, Seutulan kyläyhdistys ja Kivistön ja Keimolan omakotiyhdistys. Nyt olen ilokseni saanut kuulla, että muutkin ovat heränneet tämän hankkeen taakse ja varmasti tulee lisää yhteydenottoja kaupungille tämän asian suhteen. Adressiin kertyi nopeasti lähes 1400 allekirjoitusta. Tänään he toivat adressin suoraan kaupungintalolle, suoraan valtuutetuille. Tässä on se adressi ekopaperille painettuna ja siinä on liitteenä kaikki nämä adressit.comista ja paperilla tehdyistä allekirjoituksista. Saanen ojentaa sen sinulle, puheenjohtaja. Kiitoksia paljon. Ja hei, tässä kohtaa koko valtuuston puolesta niin on aina arvostettavaa, kun ollaan aktiivisia kansalaisia ja paneudutaan asioihin. Kaupunki, kuuletteko?